paljon sellaisia pieniä kokeiluita ja niin kuin erityisesti kiinnittänyt huomiota asiakaspalvelun laadun parantamiseen ja asiakaspalveluun tämmöiseen henkilökohtaistamaan sitä, että ja käyttämään asiakkaista sanaa vieras, että se on tervetullut meille. Se tulee käymään kylässä meille. Tätä on teotettu ja otettu semmoista lähempää kontaktia. Harvassa ravintolassa niin kun omistaja käy esittäytymässä asiakkaille ja juttelee ja kyselee heidän kuulumisia mistä päin. Ja saa samalla sitten niin kun todella tärkeää tietoa siitä, miltä se niin kun ravintolan outfit, miltä se näyttää, miltä tuotevalikoima heidän silmissä vaikuttaa ja minkälaista ohjelmaa ne mahdollisesti odottaa, ohjelmapalveluita ja muuta. Se on sitä kohtaamista. Se asiakaskohtaaminen on niin kun noussut kärkeen. Ja sitten, että markkinointi on niin kun aitoa ja markkinointi on tietyllä tavalla niin kuin helppoa, mutta se on vaikeaa, koska se on pirstaloitunut, mutta sitten pitäisi kumminkin olla niin kuin aidosti lähellä sitä asiakasta, niin se on ihan sanamuodot sisältöön mietitään, että mitä sinne laitetaan, koska se on kumminkin tuo sosiaalinen media niin kuin valtaosin markkinointi, eri sosiaalisen median kanavat valtaosin markkinointikanavina käytetty, niin ja millä tavalla mitäkin asiakas ryhmää lähestytään siellä. Ja sitten tämä niin kuin entertainment ja education, eli ohjelmallisuus ja viihteellisyys, koska ihmiset kaipaa niitä ne tulee hakemaan osa. Ja sitten toinen on se, että se education, eli tämmöinen opetuksellisuus on nostettu meillä paljon korkeammalle. Meillä on erilaisia tastingeja ja säännöllisesti, on ollut pääsääntöisesti loppuun myytyjä. Ja tuotevalikoimaan liittyy tämmöinen opetuksellisuus, että meillä on hyvin laaja valikoima esimerkiksi erilaisia oluita tai viskejä. Ja niihin liittyy tarinat, eli tarinallistamisen kautta on sitten päästy tuomaan jotain opetuksellisuutta samalla. Toimintatapojen muutoksessa niin kun on varmasti montakin hyvää tapaa, mutta meillä se on ollut ketteryys, joustavuus, semmoinen varsinkin tuossa epidemian alkuvaiheessa jouduttiin tekemään todella nopeita päätöksiä ja 34 erilaista rajoitustoimenpidettä 24 kuukauden aikana, niin meillä ei voinut olla mitään täysin pysyvää strategiaa yhdestä asiasta, että se muokkaantui siinä matkan varrella koko ajan. Ja nykytekniikkaa hyödyntäen on tehty paljon hyviä asioita. Ja nimenomaan sitten vielä tuohon markkinointiinkin, että jos jää sellaan negatiivisella tasolla vellomaan ja ulkoasioihin, mihinkä ei voi itse vaikuttaa, niin kyllä siellä saa pyöriä ihan niin kuin loputtomiin. Että semmoinen niin kuin positiivinen asenne kuitenkin sitten siellä kaiken inhottavuuden keskellä niin on auttanut eteenpäin. Ja hyvänä esimerkkinä esimerkiksi tammikuussa, kun rajoitukset tuli todella tiukat ja ravintola piti laittaa kiinni 6:00, ja totesimme sitten on niin kulujen kannalta, että meidän ei kannata pitää auki kuin perjantaisin ja lauantaisin, niin otin sen markkinoinnissa huomioon sitten niin, että meillä oli aikuisten ohjattua iltapäivätoimintaa perjantai- ja lauantai-iltapäivisiä aina 6:00 asti. Ja meillä oli jonoa tuossa oven takana. Ne oli aivan villinä nämä meidän vieraat ja uudet asiakkaat, että ei ole todellista, että mitäs tämä tämmöinen iltapäivä toimittaa. Se oli hyvä esimerkki siitä ja tavoitettiin hyvin nopeasti nämä asiakkaat eri kanavien kautta.